Järjestyksessä. Kyllä tietoinen. Ei aina alkaisulla. Joo, ei se ole pelottava aina. Ja muista huolelliset ja tavuta. Omina. Ei kun aave. Pelottava omina. Ole hyvä aave. Miksi sä kirjoittaa omina? No jos kirjoitat ja mietit samalla. Okei. No sitten valitseli. Täällä. Lähdetään sukemaan. Ja Alisa teet vai muun mielestä? Hyvä on välimerkit siellä. Mä oon tehnyt. No nyt sun pitää tulla siihen kielteiseksi, eli muuttaa kaikki lauseet kielteiseen muotoon. Eli nyt tulee vastarannan kiiski. Eli hän. Eli jos sanot autamme robottia, niin kielessä. Älä auta robottia. Emme auta. No niin, Kristiina, sinä sen sanoikin. Emme auta robottia. Kiellät ne kaikki. Joo. Tai silleen monille. Sä muutit ne kaikki. Jepi. Hyvä. Onko siellä vielä mitä töitä? On siellä sitten niin tämmöinen iso, mutta se ei ole siellä. Ei ole muita. No voisiko sen vielä laittaa ihan erilliselle? Onko siellä sinistä paperia, että saataisiin sen? Niin, voi katsoa. Kato siitä. Hyvä. No niin, kauppas. Lähdetään tekemään. Lyppas vielä. On. On tosi hieno. Vai Ansa? Voit tehdä näin ympyrön väärän sanan. Jos haluat olla opettaja, niin otat vielä punaisen ja ympyrön. Ja sitten kirjoitat Ansa, voit. Ekana voit ottaa ne ylimääräiset sanat punaisella kynällä, jotta et kirjoita punaisella kynällä. Valtto.